Tervehdys taas täältä Brysselistä. Tällä kertaa käsittelen videoblogissani sitä, kuinka hoiva-alan yberisaatio näyttää kasvavan Euroopassa yhä merkittävämmäksi ilmiöksi. Siis mikä? Yhä useampi löytää tarvitsemansa hoiva-alan palvelut nyt kännykkäsovelluksen kautta. Taustalla on se tosiasia, että eurooppalaiset ikääntyvät, eivätkä nykyiset julkiset tai yksityiset hoivapalvelut riitä vastaamaan kasvavaan kysyntään. Minä olen Mika Horelli ja tämä on videoblogini Huomisen historiaa. Vuoteen 2050 mennessä yli 38 miljoonaa ihmistä Euroopassa tarvitsee pitkäaikaishoidon palveluja. Se on yli 7 miljoonaa enemmän kuin vuonna 2019. Jo tällä hetkellä noin 80% pitkäaikaishoidosta Euroopan unionin maissa lepää epävirallisten omaishoitajien varassa. Heillä tarkoitetaan perheenjäseniä, naapureita tai muita vapaaehtoisia. Tuore Caritas Euroopan raportti pitkäaikaishoidon haasteista Euroopassa on kuitenkin synkkää luettavaa. Omaishoitajat ovat alipalkattuja, työ on raskasta ja hoitajien sosiaaliturva puutteellinen. Yli 90 hoitajasta on naisia ja varsinkin maahanmuuttajia käytetään suhteettoman paljon kokonaan pimeissä tai vain puolilaillisissa töissä. Myöskään julkisella sektorilla työskentelyolosuhteet eivät ole erityisen houkuttelevia. Hoitajien palkat ovat pieniä ja byrokratia syö alan ammattilaisten motivaatiota. Kaikki tämä on luonut täydellisen pohjan sellaisille digitaalisille innovaatioille, jotka saattavat palvelujen tarjoajat ja niiden tarvitsijat yhteen aivan samaan tapaan kuin Uber toimii taksipalvelujen puolella. Muiden muassa Care.com, Curafides, Home Care Direct tai Supercarers ovat ilmaantuneet useisiin Euroopan maihin vastaamaan kotihoidon tarpeisiin. Konseptissa digitaalinen alusta toimii hoitopalvelujen välittäjänä asiakkaan ja ammattilaisen välillä. Tulonsa alustayhtiöt saavat käyttäjiensä kuukausimaksuista ja hoitomaksujen välittämisestä. Laadusta pidetään huolta vertaisarvioinnilla, eli sekä palvelujen tarjoajat että ostajat antavat toisilleen pisteitä syntyneiden kokemusten perusteella. Samalla sovellukset huomioivat paikallisuuden, eli algoritmi hakee ehdotetut palvelujen tarjoajat ja vastaanottajat mahdollisimman läheltä toisiaan. Bisneksen kasvun mahdollisuudet nähdään valtavina ja markkinat vain kasvavat. Onkin hyvin todennäköistä, että samoin kun on käynyt vaikkapa Uberin, lyhytaikaisia asuntoja välittävän Airbnbin tai vaikkapa ruokalähettiyhtiö Foodoran kohdalla vähitellen myös hoivapalvelujen alustabisnes keskittyy yhä harvempiin käsiin. Hoitoalan yberisaatioon liittyy kuitenkin samanlaisia pulmia kuin muidenkin alustayhtiöiden toimintaan. Ne ovat riippuvaisia työntekijöistään, mutta eivät tarjoa heille normaaliin työsuhteeseen liittyvää toimeentuloturvaa. Hoivatyöntekijät voivat kyllä päästä alustojen kautta työskennellessään keskimääräistä paremmille tuntipalkoille. Muodollisesti yksityisyrittäjinä alustayhtiöiden kautta toimivat hoiva-alan ammattilaiset vastaavat kuitenkin itse kaikista kuluistaan ja työhön liittyvistä riskeistä. Vähimmäistunneista ei ole tietoakaan, eikä peruuntuneita keikkoja korvaa kukaan. Ansioita syövät lisäksi palkattomat työmatkat asiakkaiden koteihin sekä lisäkulut työkaluista ja laitteista. Muutoksia on kuitenkin tulossa. Joulukuussa 2021 Euroopan komissio ehdotti direktiiviä alustatyön työolojen parantamiseksi. Ehdotuksessa luetellaan kriteerit, joiden perusteella määritellään, katsotaanko alustayhtiön olevan rinnastettavissa työnantajaan. Jos yrittäjinä toimivat alustatyöntekijät tulkitaan normaaliksi palkansaajiksi, se tarkoittaa, että heillä on oikeus muun muassa lepoaikaan, palkallisiin lomiin, vähimmäispalkkaan, sairauslomiin ja muihin lakisääteisiin työsuhde-etuihin. Euroopan komission mukaan unionimaissa oli vuonna 2020 noin 28 miljoonaa alustatyöntekijää. Eri arvioiden mukaan
direktiiviehdotuksen seurauksena mahdollisesti yli 4 miljoonaa nykyistä alustatyöntekijää luokitellaan uudestaan palkansaajiksi. Silti suurin osa jatkaa yksityisyrittäjinä ja monille se sopii hyvin. Niinhän minäkin olen toiminut journalistina kohta 30 vuotta. Vapaus on ihan hienoa, jos se sattuu itselle sopimaan. Kiitos kun katsoit loppuun saakka. Lisää videoblogeja on tulossa.